Oh, vitsi, miten kovaa mä hypin. Oh. Te ennätyksen varmaan. Hui. Vittu, tää on makeen näköistä. No, ja sit jatketaan taistoa. Ja sit... Oi vitsi, tää on hauska. Ja sit sä kuolit niinkö? Ei ku... Mä oon tässä tilanne päällä. Oho. Mäh. Ei vittu, mä kuolin ku... Joo, jotain semmoista se tekee. Mäh. Jaa. This work? This is grunt work. Look at me. Absolutely not. Oisko nyt, no. Nyt vois olla mun elämäni hetki? Hä? Oi! Oi, oi, oi! Oo! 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 Se on mun elämän hetki. Oi! Kato, oi! Mä sain unlockattua ton modin tosta mun... Aha. ...pinkistä ja... Oo! Noin, ja... Sit lämätään tänne. Saanko mä lämättyä tänne? No saanhan mä. Oh, 6 kaaosta maksaa. Aika kallista, mutta laitetaan. Ja totta kai tuli pienin mahdollinen rolli. Eli uusi no yritys. Niin, eli uudestaan. No niin, oo, oh, sit tuli paras mahdollinen rolli. Mitäs nyt se herkku. Laskee sen herkku. Kukas täältä löytyy? Ah, täällä on tää kiva olento. Tässä ei pysty mikään portaloida. Olipa paha. Lakaakin niin paljon, että kohta killeroidun. Aivan. Missä? Ota myyks joku Canyon Mapin kahdella kaaukset? Ei varmaan. Aivan unplayable, mutta silti sain jotenkin hoideltua tänään. Jos... Huonompaan suuntaan mentiin. Paljon parempi nimi. Mm. Uusi yrkkä. No niin, no niin. No johan tuli. Yli meni. Ja onnistu. Vielä yli. Ja sit tuli ihan paska. Tää on niinku paskin tähän mennessä mitä on tullut. Okei, okay, tää on ihan paska mikä on nyt. Nyt tulee hyvä. Hyy helvetti miten huono. 7 armori flättirolli. Ihan hyvä. Voi luoja paratko miten huonoja. Hei nyt me tehdään silleen että... Mä hypin tänne. Tänne mun... Divine handjob. Nurkkaukseen. Ja pff. Pitää tehdä kato joku. Olit sä vai Markus siinä eilen, kun mä paukuttelin niitä fuseita? Sinä! Ei kun, minä. Sinä! Joo. Minä. Fiskfitta. No niin. No niin. Fiskfittan. Nyt on miehellä nimi. Tak. Kiitin sitä ihan toisella kotimaisella ja... Joo. Sitten ei muuta kuin Fiskfitan valvomaan silmään alla lämätään. Sanna. Sun pitää mennä sinne Act 1:n mestaan Dark Lakein syliin. Ei ku tähän. Kyllä. Herra jumala. Prefix, suffix. No nyt tuli kyllä semmonen, että jukoliste. Tsiikaa, vittu toi on joku peli paras. Se on, mä menen toistaiseksi tällä. Lämätään siihen vielä. Oh, ai vittu 6% life. En mä semmoista kyllä sulata. Pitää nyt olla, mitä vittu mä painan. Täällä on vähintään 7% lifea. Se 8 ja 8, ei muuta. 7 ja 8 riittää, kun toi maksaa 6 kaasta toi crafti. Vähän. 65. Heti tuli deliriumi. Fui! Mitä vittua tosta tapahtuu? Nonne. Ui! Kahden päivän expat meni siinä. Ei menny ihan. Excavation. No ei. Luoja. Oi luoja, mitä tapahtuu. Onko se aivan perse? Melkein kävi ohi. Lancelot! Lancelot! Kanssa se on aika paha, se toi
maximum miinus 11 resistanssi. Delirium on kyllä aika... Ui! Hirveen lähellä käydään kuule taas kuolemoja. Rinsimo. Nyt arvauksia otetaan vastaan. Voitanko mä tän pelin? En tiiä. Mä sanon, että saat 5 chance orpia. Ja mitäs sanoo Henu? Sano armor scrappe. Mä sanon, että... Olisiko scoringeja? Se olisi aika yli. Kokeillaan. Armor scrappeja.